Oikein hyvää iltapäivää kaikki ihmiset. Tänään on tiistaipäivä 18. helmikuuta 2020 ja tässä tulee Appa Doc. Olin hieman yllättynyt, kun sain tuonne sähköpostiin tunnusnumeron, jolla saan printattua kutsukortin kuun vaihteessa, siis 28. ja oliko ensimmäinen päivä maaliskuuta välisellä ajalla messukeskuksessa olevaan äänen ja videon messuille. Ja nimenomaan siellä tällaisen ammattilaislipun sain. Se on aika jännä juttu, nimittäin mähän en ole mikään ammattilainen, enkä varsinkaan mikään pro näissä asioissa. Mulle on tämä laitetekniikka ollut toissijaista tässä YouTube-tuotannossa lähinnä. Toki sitten kun teen joitakin asiakastöitä, hyvin harvoin ilmakuvauksia, kiinteistökuvauksia ja vastaavia, jotka sitten laskutan osuuskunnan kautta, niin sitten se vaatimustaso on hieman korkeampi kuitenkin. Mutta tämmöinen kutsu tuli ja nyt printtaan sitten tämän kutsun ja saan lapun rintaan ja pääsen sinne 28. päivä perjantaina messuille. Siellä on se aamupäivä varattu vaan ammattilaisille, joksi en siis itseäni laske, niin tämä aamupäivä. Toki sillä lipulla sitten pääsee koska tahansa sinne. No, hyvin mielenkiintoista. Mä tunnustan, että mä oon pikkusen laitefriikki kaikesta huolimatta. Mutta jossain määrin mä olen kuitenkin lähtenyt toisille linjoille. Mä oon koittanut pitää paketin pienenä ja nämä vehkeet, sanotaan kenttäkelpoisina, että ne kulkee mukavasti mukana, eikä ole aina semmoinen valtava roudaaminen. Täytyy vaan jättää pankkikortti, jolla nyt ei rahaa juurikaan ole, mutta kuitenkin, ja luottokortit, niin kotiin. Siellä saattaa tulla tehtyä heräteostoksia, mutta ei kai sentään. Toinen juttu, mistä onko tämä nyt jo kolmas kerta, kun mä puhun, on tämä Hiekkaniemen satamaprojekti kunnalla siellä Kärnänkylässä Saimaan rannalla. Se herättää ihan valtavasti keskustelua ja minuun otetaan yhteyttä. Ihan tuntuu minusta siltä, että mä olisin joku osapuoli, jota en siinä ole. Mä olen vaan kertonut tästä, siis tehnyt sen työn, että olen kertonut ihmisille, että tämmöinen on meneillä ja onhan siellä ollut näkemistä. Tämähän on siis tämmöinen niemi Kärnänkylässä siinä lähellä Partakoskea, ennen Partakoskea Savitaipaleelta päin tullessa. Semmoinen hehtaarin pläntti niemi. Sen osti kunta edellisellä valtuustokaudella 2015 ja siinä oli hankesuunnitelma rakentaa venesatama. Siitä tehtiin tutkimuskin jo joskus aikanaan vuosikymmenen vaihteessa, oliko 2009 tai jotain, ja silloin jo sen kustannusarvioksi siinä laajuudessa, mitä sitä suunniteltiin, oli 780 000 euroa. No toki nyt vaan puhutaan jostain paristakymmenestä laituripaikasta, mutta kallis se on siltikin, mutta erityisesti tarpeeton, mutta siitä mä olen jo maininnut aikaisemminkin. Jännäähän siinä on se, että jos ei sinne laituria tehdä, niin minkä takia sitten hakattiin metsät, tasoteltiin hieno luonnon suppa. Parkkipaikkaahan sinne ei millään järjellä tarvita. Ja jotenkin tuntuu vähän päällekkäiseltä rakentamiselta. Mutta kaksi asiaahan tässä on ylitse muiden. Janakkalan kunta muun muassa sai huomautuksen avoimuuden puutteesta. Mä näytin sen jutunkin kunnanjohtajalle siellä Kimmon kahveilla, niin hän vaan mainitsi yksi kanta, että no meillähän ei näe tämmöistä ongelmaa. Minä näen sen, koska kun olen kysellyt tästä hankkeesta kunnan
luottamusmieheltä he eivät ole asiasta tienneet yhtään mitään. Kyllä siinä silloin on jonkunlaista tiedon kulun puutetta. Ja toinen juttu on se, että mä oon saanut yhteydenottoja siellä asuvilta ja kesämökkiläisiltä ja muita, ja heillä on sellainen käsitys, mä en ota tähän kyllä kantaa, en missään tapauksessa, mä vaan kerron, että heillä olisi ollut jonkunlainen perinteinen nautintaoikeus näihin venevalkama-asioihin siinä niemessä. Mä en tiedä minkälaisia, mä sain vähän erilaisia selityksiä, että kenen kanssa on sovittu ja mitä on sovittu ja näin poispäin, mutta sehän nyt on kuitenkin varmaa, että jos sinne venelaitureita tulee, niin ei niitä voi laittaa erilaiseen asemaan ihmisiä, että ne olisi maksuttomia siellä, ellei sitten nämä paikalliset tee jotain erityissopimuksia. Venepaikkojen hintojahan nostettiin nyt aika rutkasti tuossa Pappilanlahdella ja Paimensaaressa. Ja sanottiin, että se johtuu tästä ruoppauksesta tai sataman uudistuksesta, voi olla niinkin. Mutta semmoinen hanke tällekin hehtaarille voisi jonkun kreikkalaisen nimen antaa, niin kuin on annettu tuolla Pöksänlahdessa näille rantatonteille. Mä kaavailin sellaista nimeä kuin Demokleen miekka. Te voisitte katsoa, mitä se tarkoittaa, ja sitä tässä rupea selvittämään. Mutta sitten vähän iloisempaa asiaa. Mä luin tuolla kirjastossa tai selailin, on selaillut sellaista kirjaa, missä lapsipsykologit kertovat jotain, mitä piirustukset kertovat lapsista. Mä oon siinä onnellisessa asemassa, että mä saan vielä lähes päivittäin 6-vuotiaalta pojalta piirustuksia. Usein mä saan niitä lahjaksi. Usein ne heitetään ihan näin niin kuin ohi menne, tossa sulle. Mutta mä oon tosi iloinen näistä ja mä tutkin näitä mielelläni, ja nyt varsinkin kun on vähän perehtynyt tähän, että mitä nämä lapsesta kertovat, se mua kiinnostaa erityisesti. Tässä esimerkiksi on mielenkiintoinen piirustus, siinä on Maukka Väykkä syntymäpäivä tilausesitys, se on ollut tammikuussa ja sitten siihen on alle piirretty sänkyjä, onko toi Maukka ja takana on Väykkä, en tiedä. Toi kyllä vaikuttaa tää tytöltä tästä, mutta tää on tämmönen kaksipuoleinen piirustus. Ja tässä erityisesti kiinnittää huomiota näihin kenkiin, niissä on ihan niin kuin nois piikkarit. Mut hieno piirustus. Sitten tässä on eiliseltä päivältä. Mä en tiedä mikä tää on, mutta mulle sanottiin, että ensin pitää olla kovin tarkkana tämän punaisen jutun kanssa tässä. Onks tää kieli? Niin mulle sitten kai sanottiin jälkeenpäin, että se on kieli. Tää on hauska. Tää osoittaa huumorintajua ja yksityiskohdan kiinnostusta. Tässä on sitten tämmöinen piirustus, jossa on hyvin käytetty koko paperin pinta-ala. Se kertoo lievästä tämmöisestä, mikä on hyvä asia, ei ole niin pedanttista, tämmöisestä tietystä suurpiirteisyydestä, taiteilijamaisuudesta. Tällä kyseisellä pojallahan on taiteilijoita suvussa, jotka ovat edelleen aktiivisia, terveisiä vaan sinne Lappiin, Pöntsöön. Niin, käykää ihmiset siellä joskus kahvilla. Siellä on kahvillakin galleriassa ilmeisesti edelleenkin toiminnassa. Mutta siellä voi käydä tutustumassa taiteeseen. Mutta tää on hieno, tää perhonen. Siinä on silmät laitettu tuntosarvien päähän. Se on hyvä oivallus. Kaksi aistia yhdistetty. Ja tää on sitten tärkeä. Lasten piirustukset kertoo lapsen mielialoista. Tämä kyseinen poika kirjoittaa aina iloisia piirustuksia. Tässäkin on hymysuu.
sormia on sopiva määrä. Ne tehdään vielä niin kuin ohi mennä, niin kuin ne kuuluisi asiaan. Ne ei mennä yksityiskohtiin, mutta ne on siellä kaikki. Mutta tämmöstä tänään. Kiitos kun katselitte. Tilatkaahan kanava. Katos ja taas jäi puhelin päälle, että pääsee häiritsemään, mutta sellaista se on. Moro!